Tänään ollaan puistossa. Helmi on täällä myös. Hän on täällä myös. Helmi on messissä mukana. Hän on aina messissä mukana. Toinen viikko lähti käyntiin. Olin just ton vanhimman kanssa aamulla 2 tuntia. Pelattiin futissa tunnin. Ja meni hyvin tällä kertaa, mutta mulla on todella kipeä olo. Niin tosi kiva juosta jonkun pallon perässä. Oon ottanut särkkäriä. Lähden käymään nyt tuolla lähiapteekissa varmaan ostaa jotain kurkulle, koska mulla on kurkku kipeä. Ja sitten varmaan ehkä tapaan toisen auvaidin. Okei, tänään oli ihan kiva päivä, mutta mun kurkkua alkoi koskemaan ja mulla on pienesti lämpöä. Kävin ostaa apteekista kurkkupastilleja ja onneksi mulla oli puranaa mukana. Ja huomenna mulla on kokonaan vapaapäivä. Olisin eka tehnyt jonkun päiväreissun jonnekin kivaan kaupunkiin, mutta nyt lepään kotona koko päivän. Tosi kiva. Olo vielä hirveämpi. Mun kurkku on todella kipeä. En saanut oikein kunnolla nukuttua. Lepäilen koko tämän päivän kotona ja katsoin nyt miten teen huomisen kanssa, koska mun pitäisi olla ihan tosi aamusta eka molempien lasten kanssa yksin. Ja sen jälkeen mun pitäisi olla ton vanhemman pojan kanssa 2 tuntia yksin. Ja en haluaisi tartuttaa niitä mun taudilla, mutta mä en halua myöskään olla vaivaksi tolle perheelle, jos mä oon niin kipeä tai silleen, että niiden tarvitsisi etsiä niille jotain muuta paikkaa tai tekemistä, mutta juttelen varmaan tänään ton äitin kanssa ja sanon, että mun olo ei oo niin kuin, että se on vaan huonompi, että onko mahdollista, jos mä niin kuin lepään vielä huomisenkin päivän. Huomenta. Olo on vähän parempi. Jäin tämän vanhemman kanssa kotiin 2 tuntia. Kurkku, yhä vähän kipeä. Mulla on kurkkupasteli just, sorry, jos puhe kuulostaa oudolta. Ja me rakennetaan täällä taloa. Tämmöistä leikkiä taas. Löysin tien paikalliseen kauppaan. On yhä kipeänä, mutta tulin käymään täällä ostaa jotain herkkua, jos löytyisi jotain hyvää juomista kurkulle. Joten löysin tämmösen jo. 3 euroa. Vähän kirpasee, mutta sama hinta Suomessa kyllä. Ja joo. Siis tää Lindorin pistaasisuklaa on parasta suklaata, mitä mä oon maistanut täällä. Ai että. Parempi olo jo. Tänään en tehnyt kovasti töitä, olin vaan aamulla tuon vanhimman kanssa 2 tuntia. Ja sitten loppupäivän lepäsin. Kävin kaupassa päivällä. Muuten istuin sängyn pohjalla. Että oon ihan täysin terve viikonloppuna. Lauantaissa maanantaihin mä menen Torinoon mun kaverin luokse, koska hänenkin on aupairina. Ja kuulemma maanantaina mun ei tarvitse tehdä aamulla töitä, koska toi nuorempi lopettaa fysioterapiaan menemisen vissiin nyt ensi viikolla. Niin mun ei tarvitse olla enää niin paljon sen vanhemman kanssa kotona yksin, joka on ihanaa oikeesti. Ai että. Tulin nyt rannalle ton skottilaisen auparin kanssa, koska tänään on sen viimeinen päivä. Ja oltiin aamupuistossa. Olin tosiaan koko aamun lasten kanssa leikin. Toi äiti oli siis kotona niin kuin suurimman osan ajasta. Söin päiväruuan. Nyt mä lähden Genovaan shoppailemaan ja myöhästyin 2 mun junasta. Miten voi olla mahdollista? Ja noin junat menee puolin tunnin välein. Sori, en ole nyt kauheasti kuvaillut viime päiviltä, koska ei ole oikein tehnyt mieli, mutta kello on nyt 9 lauantaina. Ja oon nyt aamun lasten kanssa ja lähden 12 maissa mun kaverin luokse Torinoon. Niin menen sinne ja tuun tiistaina sitten pois, kun mulla ei maanantaina töitä. Oh, mamma! Nyt mulla on 0,5 tunnin pysähdys täällä Genovan pääasemalla ja tästä sitten 2,5 tunnin juna Torinoon. Selvitty perille. Meinasin siis eka myöhästä tuosta mun junasta, koska se lähtikin väärältä laiturilta, mutta täällä sitä ollaan Torinossa. Kato nyt miten kämpille saavuttu nytten suihkuun, laittaudutaan
sen jälkeen otan bussi keskustaan, koska mä asutan nyt niin kuin ollaan enemmän vuorilla. Ja keskustassa syömään ja siitä klubille. Kierrellään ehkä vähän enemmän niin kuin nähtävyyksiä ja sitten mennään suoraan klubille. Puolen tunnin odotus. Torinossa. Paikallinen näyttää mulle. Paikallinen... Vittu. Mitä me näytetään? Me näytetään Italiasta espanjalainen paikka. Ruokapaikka. Halpaa ruokaa ja hyvää sangriaa ja kuumia tarjoilijoita. Paikallinen rakas näyttää mulle kaikki Torinon nähtävyydet. Niin näytänkin. No niin, safkana. Ranskalaisia. Oh my god, vihdoin. Mitä nää oli? Nää oli chicken balls. Chicken balls. Katsokaa tätä makkaraa. Snaljatain. Cheese balls. Cheese balls. Ja sitten täällä on... Oi. Moi kaikki! Me ollaan nytten Le Panque. Täällä maksaa Spritz euro 50 kappale. Sen huomataan. Nää on niinku... Tää on mun 3. ja sit toi on mun 4. ja sit tulee ehkä 5. 6. katsotaan. Ehkä 7. 8. Ehkä 7. 8. tietää. Ja tästä on nyt käynyt 2 eri äijäporukkaa pyörimässä meidän Instagrameja ja ne on vanhoja. 30, yli 30. Siellä oli yksi aika hyvän näköinen. Sanoi, että Ella on tosi kaunis. Mut Ella ei suostunut sanoa silleen, että se on kaunis. No koska ei se ollut mun type. Mitä? Täällä on niin paljon hyvännäköisiä ihmisiä. Mitä me ollaan tehty tänään? Tänään me ollaan yritetty selviytyä. Me tultiin keskustaan, me syötiin hyvä lounas, me käveltiin, me vähän shoppailtiin, sitten me otettiin bussi. Ja sitten me tultiin tänne ja nyt me vedetään tämmöset pikku sunnuntai-iltaset. Ja katsotaan mihin ilta vie. In Italia facciamo così. Okei, mä tiputin Ellan mimosan, joten mun piti mennä... Okei, mä tiputin Ellan mimosan tonne. Joten mun piti mennä hakea uusi, mutta meistä tuli kavereita yhden ton portsarin kanssa, joten kun mä olin maksamassa, se portsari tuli ja se maksoi mulle tän. Joten chin for that. Mä kekkariina! Erittäin hyvää huomenta. Nyt on maanantai ja ollaan tänään Helmin lasten kanssa 9-5 ja 9-4-5 ja sen jälkeen mennään keskustaan. Ja tosiaan mä sain nyt eilen tietää mun ensi viikon aikataulun, niin mulla muuttuu nytten aika lailla iltapainotteiseksi, eli mulla on yleensä niin 4-7 lasten kanssa ja sitten joinain aamuna on 1-2 tuntia. Ja mä oon todella tukossa. Musta tuntuu, että se on nää allergiat täällä keskellä ei mitään. Ciao! Kato. Oot sä normi? Millä fiiliksillä? Hyvillä fiiliksillä. Tässä nyt vähän lunch ja sitten uimaan. Tosi surullisen näköinen. Se näyttää tosi hyvältä.
Okei, Ellan ja Helmin vlogi jatkuu. Pitäisikö tehdä podcasti? Todellakin. Me tehdään podcasti, joten stay tuned. Eikö tehdäkin? Koska me voitais tehdä vaihto ja mä oon palannut. Anyway, ja sitten tästä au-pairitusta. Ja ehkä tulevista. Joo, anyway, ollaan tällä hetkellä täällä puistossa. Ja mennään tästä näin eiliseen paikkaan. Eiliseen paikkaan. Se oli tosi hyvä. Suosittelen, jos olet Torinossa, niin mene Le Panque. Le Panque. Oi vitsi, mikä laatu. Nyt on kyllä hieno. Tänä viikonloppuna itse asiassa, nyt on maanantai. Tänä viikonloppuna hän tulee Genovaan ja lähdetään kurkkaa Genovan yöelämää. Ja Genovaa ihan pääasiassa, että ei ole mikään bilereissu, mut siis... No onhan. Sä vois sanoa tätä. Okei. No niin joo, eli ei ole mikään bilereissu. Toi oli vitsi. Tää on tyttöjen reissu Italiassa. Kyllä. Rantaloma. Joo. Pidä. Erittäin hyvää huomenta. Nyt on tiistai ja matka kotia alkakoon. Mä saan tältä Helmin haustailta kyydin keskustaan ja menen siitä sitten juna-asemalle. Mä nyt kävin kahvilassa tilaa pistasi croissantin ja kävin sitä ennen kaupassa. Mut mä en ostanut mitään limsaa itselle, niin mä olin silleen, että ei vittu. Niin nyt toi nainen kysyi silleen, että haluatko tän kanssa niinku kahvia tai mitään, cappuccino. Mä olin silleen, että itse asiassa mä fantan. Se kattoi mua niin pahasti. Apua. Mutta en mä juu sitä fantaa tämän croissantiikaan. Anteeksi. Juna on sennytty. Siis mä ootelin tuolla niinku asemalla. Ja sitten mun luokse tuli yksi semmonen nainen italiaksi. Ja se oli silleen, että hei anteeksi, voit ottaa musta niinku kuvan. Ja mä ymmärsin. Ja mä olin silleen, että joo, totta kai. Ja mä otin siitä ihan... Se oli niin suloinen. Mä otin siitä semmosen oikein kuvan, kun se oli silleen, että mä rakastan tätä niinku taustaa. Mä olin silleen, että okei. Ja sit se oli, että sori jos mä häiritsin. Mä olin, että ei mitään. Anyway, tästä nyt 2 tuntia Genovaan ja sieltä vaihto mun kaupunkiin Poliaskoon. Genovaan päästy. Nyt mulla on tässä vielä 10 minuutin oottelu. Storytime, siis mä olin menossa vessaan ja sinne piti maksaa euro ja mä yritin maksaa mun kortilla, mutta se kortti ei toiminut. Ja sit siellä oli joku pappa, se oli just tulossa sieltä niinku vessasta ulos, niin se oli silleen, että tarviiks sun tulla niinku vessaan italiaksi. Ymmärsin, yes. Niin mä olin silleen, että joo. Sit se oli silleen, että okei, niinku, tuu vaan läpi. Sit just kun mä olin menossa siitä läpi, niin sit siellä oli semmonen niinku työntekijä ja se oli silleen, niinku, että ei saa tulla. Sit mä olin siinä ihan silleen, että sori, okei. Sit se pappa oli silleen, että tule, että soita vaikka vittu poliisille. Niin, että soita vaikka vittu poliisille. Sit mä olin siinä silleen vähän silleen, kiva, kun ne alkoi riitelee keskenään italiaksi huutaa ja rakee, ja se pappa alkoi oikeesti olla silleen tosi vihainen sille niinku työntekijälle. Ja sit se työntekijä, ne alkoi niinku riitellä, ja sit se työntekijä oli silleen niinku, että no niin, että rauhoitut, ei sun tarvii alkaa niinku käydä noin vihaseksi. Ja mä seisoin vaan sille tälleen, koska mä en ymmärrä kaikkea. Ja mä en vittinyt olla siinä silleen, että hei sori, mä en puhu italiaa hyvin. Niin sit se pappa oli silleen, että joo mä maksan sut sisään, että tule vaan läpi. Sit se työntekijä oli silleen, että ei. Sit se pappa oli silleen, että joo, että minä maksan, että mene vaan. Sit mä olin ihan silleen, että grazie mille. Niin joo, se pappa maksoi mun vessan sisäänpääsyn. Ja vähän pelotti tulla sieltä ulos, koska se työntekijä oli ihan siellä, mutta hyvin meni. Ei tarvinnut maksaa sentään, joten joo, vaikka ei se ollut kuin euro, mutta mulla ei ollut komikoita. Niin ihan hyvä, että maksoi. Hyvä tuuri. Takaisin Poliaskoon saavuttu. Soittelin mummin kanssa, kävin ostaa euron fokassia, niin nyt mä menen kotiin nukkumaan päikkerit ennen kuin mä aloitan mun iltan työt. Hyvää huomenta. Olin nyt aamusta puolitoista tuntia molempien lasten kanssa kahdestaan. Ja aluksi meni hyvin, mutta loppua kohden ne alkoi käymään ylikierroksilla ja ne alkoi villitsee niin kuin toisiaan. Ja toi nuorempi alkoi hakkaamaan niin kuin puuleluilla. Ja mä olin silleen, niin kuin, että ei, että lopeta. Ja sitten kun se ei lopettanut, niin mä vähän korotin ääntä ja otin sen niin kuin lelun sen kädessä pois, niin se alkoi itkemään. Sitten kun tää äiti tuli kotiin, niin mä sanoin sit silleen, niin kuin, että hei, että toi nuorempi niin kuin alkoi lyömään mun leluilla. Ja mä niin kuin huusin sille ja se alkoi itkemään. Ja toi ei ole ensimmäinen kerta, kun se itkee. Silloin kun mä oon niin kuin molempien lasten kanssa, niin tuo äiti oli silleen, niin kuin, että sehän itkee niin kuin aika useasti sun kanssa. Että mä en tykkää siitä. Ja että voidaanko jutella myöhemmin.
En tykkää tuommoista keskusteluista, mutta ehkä se on pakko tehdä alta pois, niin saa vähän puistettua ilmaa. Ja nyt mun on tarkoitus lähteä tuon rannalle 3 muun auparin kanssa, ketä mä en ole ikinä tavannut, niin katsotaan mitä siitä tulee. Tai se varmasti hyvää, mutta kiva nähdä pitkästä aikaa silleen muitakin. Okei, update tuohon aamuun. Ei pidetty mitään keskustelua, tai siis vähän silleen niin kuin juteltiin tosta tilanteesta. Ja toi äiti oli silleen, niin kuin, että ei ollut todellakaan vihainen, mutta se tuli siihen tulokseen, että mä en ole lasten kanssa, tai siis molempien kanssa yksin, joka on mulle todella iso helpotus, koska silloin kun mä oon niiden 2 lasten kanssa yksin, niin kaikki menee vähän hullusti, koska toi vanhempi yllyttää tuota nuorempaa, ja se nuorempi lähtee siihen leikkiin mukaan ja se alkaa hakkailemaan ja hillumaan ympäri kämppää. Niin helpompi vaan, jos on jommankumman kanssa aina silleen niin kuin yksin 2. Ja koska tuo äiti oli silleen, niin kuin, että se on huomannut, että silloin kun mä oon niin 2 tuon nuoremman kanssa, niin kaikki menee hyvin. Eikä se silloin itke, ei se lyö tai mitään. Ja se oli silleen, niin kuin, että onko se huomannut sama? Mä olin silleen, että joo todellakin. Tai silleen, niin kuin, silloin kun mä oon niiden kanssa 2, molempien kanssa 2, niin ne ei tottele, ne ei usko mua. Ja silleen, leikit menee ylikierroksille. Molemmat yllyttää toisiaan. Niin ihan hyvä päästiin yhteisymmärrykseen tosta koko asiasta, joka on todella iso helpotus. Mä en tiedä miksi mä en osaa siltikään lähteä ajoissa pysäkille, vaikka mulla on 4 minuutin kävelymatka. Niin mä oon silti aina myöhässä. Niin katsotaan kerkenkö mä nyt tohon mun junaan. I love water. No, little do they know you're coming too. Mulla alkaa tänään työt 4, niin mä tulin tänään viettää päivää Santa Margheritaan. Joten joo, kävin ostaa tuossa äsken croissantin mun Italian taidoilla ja heti kun se kysyi jotain mihin mä en ollut valmistautunut, niin kieli vaihtui englanniksi. Mut se oli tosi mukava se myyjä. Tai se oli ihan silleen niinku, tosi niinku ylpeä musta, että mä edes yritin. Mutta enää viikko täällä, tuntuu hullulta. Mutta tavallaan ihan kiva päästä kotia kanssa. Tulin tämmöiseen nättiin puistoon käppäilemään. Kävin ostaa itselle tämmöisen pienen focassian ja siis se myyjä oli niin hyvän näköinen. Oikeesti se olisi voinut sujauttaa sen numeron tänne mun paperiin. Tänään meni ihan ok. Olin lasten kanssa 3 noin 7 ja 2 molempien kanssa, mutta se äiti oli niinku kotona, mutta sitä pääsi sen huoneessa, koska varmaan huono olo yömmäs. Kun on raskaana, nytten mä menen käymään supermarketissa ja menen istuu alas jonnekin varmaan safkaamaan, koska mä halusin päästä talosta ulos, tehdä jotain. Kävin nappaa kaupasta nopeat eväät. Rankan päivän jälkeen tarvii vähän jotain. Rankka työ vaatii rankat huvit. Näinhän se menee. Ei oikeesti, mutta jotain. Tarvitsi jotain janojuomaa. Ja illan suunnitelma on mennä istua tuohon viereiseen puistoon ja juoruta FaceTimessa Helmin kanssa. Tosiaan huomenna Helmi tulee tänne Genovaan, niin ollaan taas viikonloppu sitten yhdessä. Okei, erittäin hyvää huomenta. Kello on nyt 11:30 ja mä oon lähdössä rannalle. Olin nyt aamulla tuon vanhimman kanssa 2 tuntia kotona 2. Meni ihan ok, mutta rehellisesti sanoen en kauheasti tykkää tuosta vanhemmasta lapsesta, koska se käy yleensä vähän kierroksilla ja se ei oikein tottele eikä usko. Mutta sain sen vähän rauhoittumaan sitten loppujen lopuksi. Mulla jatkuu työt joskus 3, puoli 4, on 6 asti, jonka jälkeen mä lähden sittenkin tonne Genovaan. Siis rehellisesti sanoen nytten tässä 3 viikon aikana on muuttunut vähän fiilis tosta niinku lapsista. Nuoremman kanssa menee hyvin, jos on 2, se on tosi ihana. Mutta sit kun mä oon ollut molempien kanssa 2, niin toi nuorin hakkaa ja lyö ja puree ja raapii ja YMS. Vanhimman kanssa yksin menee ihan ok,
Mutta se on tosi semmonen niinku, se tökkii mua, repii mun paitoja, repii mun housuja, yrittää repii mun housuja alas. On just kiinnostunut tämmöisistä murrosikajutuista, niin tosi kiva. Ihan iloisella fiiliksellä lähdössä ensi viikolla pois. Vaikka silleen niinku on ollut kivaa ja näin, mutta onneksi mä olen vain tällä kuukauden, koska musta tuntuu, että kuukausi on sopiva mittainen aika tässä perheessä, mutta sitä pidempää en kyllä jaksaisi varmaan olla. Hello! Moi! Erittäin pahoillaan tää video nyt loppuu tälleen huonosti, mutta nähdään seuraavassa ja viimeisessä au pair-videossa ja kiitos kun katsoitte. Hei hei!